Tervehdys jälleen kerran rakkaat katsojat, koska te tykkäsitte siitä edellisestä videosta, missä Jusu grillaa, niin tänään me grillataan ihan vitusti lisää. Se oli siis keskellä yötä jossain metässä. Tää on nyt keskellä päivää niinku tämmöisessä julkisessa grillausmestassa ja täällä on ihmisiä, niin tää on vähän vainottavaa, mutta et sillä on tosi isot ballsit, niin ei tää haittaa. Ja viimeksi me tosiaan testailtiin sitä vitun Rainbow-kuparia ja nyt meillä on tää uusi tuote. Meillä on täällä Rainbow Ladder. Tai ei oo enää Rainbow, tää on vittu Coop. Niin tää on nyt testissä. Sitten meiltä löytyy täältä Possun ulkofile pihvi ja meillä on grillitassuja. Nää meni eilen vanhaks, mutta ehkä se ei haittaa. Mitä vittua, kun tätä kääntää, niin noi hiilet nousee ja laskee. Tämähän on ihan tulevaisuuden teknologiaa. Ja sit lapset, älkää vittu ostako biosytytysnestettä. Biosytytysneste ei syttynyt tulee. Pitää olla tätä oikeaa sytytysnestettä. Ja tää kans makso vähemmän kuin se biosytytysneste, niin mulla ei mitään vitun kärryä, että miksi vitus me ollaan edes ostettu jotain vitun biosytytysnestettä. Noin, sitten lapset laitetaan sytytysneste kauas tulesta. Koska mulla ei tulitikkuja, niin me suoritetaan ihan jumalaton stuntti. Näin. Eiköhän se toimi. Sitten me pistetään tää tänne näin, niin se vähän desinfioituu. Se tekee hiilloksen. No siinä se vähän vittu liekittelee, niin katsotaan mitä pojat on kysynyt kommenteissa. Voitais kans maistaa tätä olutta. Nom nom. Mitä analyysejä mä oon kuullut tästä, niin väki sanoi, että maistuu aivan täysin samalle kuin Rainbow Lager, mutta tää tölkki on paskempi. No, maisetaan. Tässä meitsi esittämässä, että en oo juonut tätä ennen. Mä jopa kehtaisin väittää, että tää maistuu vähemmän vedelle. Ehkä mä juon kupariin niin harvoin, että tää niinku jotenkin yllätti mut, että tää niinku maistuu joltain. Mut tietenks, kun normaalisti kuparin niinku se ominaismaku on se, että se on niinku olut, mut siihen on lisätty vettä. Niin tää niinku maistuu nyt vähän enemmän oluelle. Täällä on vähän vähemmän vettä tällä kertaa. Kattellaan tosiaan, mitä veetit on kysellyt. Sillä välin, kun me vedetään, että hiillos valmistuu siellä. Kullin kokoiset nännit vai nännin kokoinen kulli? Varmaan kullin kokoiset nännit. Miksi tää on numero yksi kysymys? 75 tykkäystä, mitä helvettiä? Onks tää nyt se niinku tärkeä juttu? Sähkökiuas vai puukiuas? No tiedäkö, mun mutsilla oli sähkökiuas, niin se on ihan niinku sillä tosi mukava. Se on tosi helppo, sä vaan pistät sen päälle ja sit se on niinku päällä. Ja sit se sammuu itestään ja silleen. Se on tosi helppo, mut sit taas niinku kyllä siinä puukiukaassa on sitä niinku semmoista meininkiä, mut sit sun pitää ostaa ne puut ja sit sun pitää osaa sytyttää se. Et sekin oli semmoinen asia, mitä piti niinku joskus harjoitella oikeesti, että osaa sytyttää sauna. Kyllä mä puusaunalla menisin. Oispa vittu sauna ylipäätänsä. Paras automerkki. Eiks paras automerkki ole oikeesti Porsche? Eiks se oo? Mä tiedän, tästä voi olla monta eri mieltä, mutta eiks se oo Porsche? Eiks me voidaan olla samaa mieltä? Poltatko pilveä? Totta kai. Kenen kanssa menisit kuuhun syömään sieniä? Et varmaan Eero. En mä tiedä, Eero tekee. Eero tekee herkkusienipizzasta oikein maukasta. Varmaan parasta herkkusienipizzaa, mitä on ikinä syönyt. Niin jos mä saisin ottaa Eeron ja sit Eeron pizzataikinan sinne, niin erottuisin Eeron kanssa. Tissit vai perse? No kyllähän se nyt tissit on sit ikuisesti tietenkin. Sit aina väki tulee. No joo, mut hyvä perse voi korvaa huono tissin, mut hyvä tissit ei voi korvaa huonoa persettä. Mä oon eri mieltä, plus oot väärässä. Plus mä ei kiinnosta. Plus kope. Käyttääkö Santtu stringejä? Ei, Santtu ei yleensä käytä vittu ollenkaan vaatteita. Te saatatte nähdä sen videolla vaatteet päällä yleensä, mutta se johtuu vaan YouTuben säännöistä. Se on 90% ajasta munasiltaa. Milloin teet Pasista dokumenttivideon? Mä mietin, että pitäisikö mun tehdä semmonen dokumenttivideo, missä mä teen dokumenttivideon kaikista, mistä te olette pyytänyt, että mä teen dokumenttivideo. Olisiko se nyt hiillos kautta 5? Siis mä mietin tossa sisällä, että oli kyllä varmaan jotain, mitä mä unohdin. Se oli veitsi. Täältä se lähtee. Mikä tää oli? Filepihvi Steakhouse, tää oli joku 4 euroa, niin mä kelasin, että pistetään testiin. Nää on mennyt vanhaksi eilen, ainakin päiväyksen mukaan. Mut ne tuoksuu vielä ihan hyvältä, niin enköhän mä ne syö. Tuskin ne oikeesti on vanhoja, se on vaan huijau. Tuleeko lisää virusvideoita? En mä tiedä. Musta tuntuu, että mä oon tehnyt sen saman videon joku 5 kertaa. Siis väki aina pyytää lisää virusvideoita, niin haluatteko tässä sen saman videon 6. kertaa? Kun on semmosia skämmejä, missä ne lähettää sulle sen viruksen, niin kun, että ne ottaa sun yhteyttä sähköpostille, hei YouTubetta, ja haluatko tehdä yhteistyön? Sitten ne lähettää sulle jonkun tiedosta, mikä näyttää tyyliin PDF:ltä tai jotain, ja sit siellä on virus. Mä oisin halunnut niitä tutkia. Mut siinä mun trapfonessa ei toimi WhatsAppi. Ja mä en halua sattuneesta syystä tälle mun pääpuhelimelle ottaa WhatsApp-viestejä vastaan. Et se on siis niin vanha puhelin vaan, että siinä ei enää oo WhatsAppia. Ehkä.
Vastaus on ehkä. Milloin hommaat Alisan korvaajan aka tyttöystävän, kun aika paljon näkyy vaan miehiä kautta poikia videolla? En mä tiedä, saatan hommaa, on voinut ollakin jo pari, mutta ei ollut videolla. Vähän servattu, se on vähän raskasta, tiedättekö, jos tiedättekö, se sitten erottekin. Ja sit ihan random ihmiset vittu kadulla, kun kävelette, niin haluu tietää, että miksi te erositte, tiedättekö te. Kävelette jossain vitun Tampereen keskustassa, sit sieltä tulee äijät, hei Juusu, miksi sä ja Alisa erositte? Joo, se vittu katos pois, vittu kuoli. Hei Juusu, kyllä sä voit kertoa mulle äijä, kyllä sä voit luottaa muuhun. Kerro mulle, miksi te erositte äijä. En mä tiedä, vähän vittu perseestä. En mä halua selittää kellekään mitään. Miettikää, kun ootte se vastapuoli, sitten eroatte, te ootte ikuisesti Jusun eksa. Niin kuin ikuisesti teidät kadulla tunnistetaan Jusun eksana tai Jusun tyttöystävänä. Niin miettikää, että se Deatankin eksa muija on vieläkin Deatan eksa, vaikka se on ollut sen vitun Petrukseen, ties vaikka kenen kanssa sen jälkeen. No Lakkakeijun kanssa heilumassa. Lakkakeijulle terveisiä. Todennäköisesti ei tuu tyttöystäviä videoille, mutta mä en sano, ettei tuu, koska kauniit naiset vetää tosi paljon näyttökertoja. Et jos joku tosi nätti nainen haluaa tulla esittämään mun tyttöystävää, niin me voidaan jakaa AdSenset. Aiotko kautta haluaisitko tavata Tampereen Tero? Kyllä mä ehkä haluisin, mutta se on varmaan mahdotonta. Kyllä siitä ainakin rahaa sais. Milloin vedät case opening? No, en mä tiedä, mä en oikein kauheasti tykkää tosta uhkapelaamisesta. En nyt voi sanoa, että en oo ikinä uhkapelannut tai avannut CS-keissiä, koska se nyt ei ole todellakaan totta, mutta ei mulla tapana uhkapelata yli 5 € kuukaudessa, niin se olisi ehkä vähän tylsä gambling-video, jos mä avaan 2 laatikkoa. Sitten sen lisäksi noi laatikot maksaa nykyään niin paljon, että mä mieluummin pidän ne, kun avaan niitä. Mä tiedän, se tuntuu paljon vörtimmältä, kun niiden arvo on noussut niin paljon. Ja mä tiedän, ehkä joskus, ja sit YouTube ei kans tykkää CSGO case openingeista. Siitä tulee ilmeisesti K18 leimaa ja mainokset lähtee, niin sit ei voi edes enää rahoja takaisin, niin miksi mä tekisin sen? Miksi mä tuulaisin mun rahoja laatikkojen avaamiseen? Kuinka pitkä oot? Mä oon 177. Tiedätkö, mitä Caps Gangin äijille kuuluu nykyään? Kyllä mä tiedän. On ihan elossa, pojat, ne vaan. Caps Gangin aika oli ja Caps Gangin aika meni. No, sinne julkaistiin jonkun verran niitä uusiakin biisejä, mutta ne tosiaan sai niin vähän näyttökertoja, että se projekti haudattiin. Se koulu on paskaa. Se on periaatteessa Caps Gangin biisi, se on vaan mun kanavalla. Onko Olavilla tytti siis? Oikeesti olispa. Olavilla voisi olla nyt tyttis. Niin kun Olavilla saattaisi olla nyt lapsia, koska sillä oli niinku tarkoitus teettää pentuja, mutta valitettavasti Olavilla on niinku alkava kaihi toisessa silmässä, kun se viedään tosiaan sen terveystarkastukseen noi koirat ennen kuin niiltä teetetään pentuja, et tietää, ettei tuu sairaita lapsia, niin Olaville ei saa teettää pentuja. Niin se on vähän sad. Se on aika sad. Äijä tulee todennäköisesti sokeutuu jossain vaiheessa, mutta ei voi oikein mitään. It is what it is. Olisi voinut olla pahemmat setit, ei ole ainakaan mikään syöpä tai mitään. Se koira ainakin selviää aika hyvin, jos ei se näe mitään. Se on kyllä niin vitun pihvin näköistä pihviä, ettei mitään rajaa. Kattokaa nyt niitä, siellä ne vittu tirisee. Ai saatana, kattokaa nyt tätäkin. Tulee niin herkku, ettei mitään rajaa. Tästä siihen on pikkukuva. Onko nyt hieno? Zoomataan tohon laageriin. Näin, nyt on hieno. Siis miettikää sä äijät, että okei, tää on ihan hyvä grillipaikka, niinku ihan valittu, tossa on niinku istumapaikkoja silleen, mut tossa on reikiä katossa, toi on ihan paska jos sataa. Niin okei, Hervannassa, Eeron pihassa, siinä on semmonen niinku kota, ja siellä oli grilli, okei, siellä oli grilli, mut se vitun grilli varastettiin. Mä olin yhden kerran siellä tosi kännissä Paavo Pesusienipuvussa grillaamassa, ja sitten se grilli varastettiin heti sen jälkeen oikeestaan. Siis Hervannassa ei voi pitää mitään. Ei niinku mitään voi olla pihalla oikeesti. Mutta on aika paska, että niinku, jos on lämmin keli, mut sataa, niin olisi silti kiva grillata. Niin tässä niinku kastuu, jos tulee grillaan, mut siellä olisi ollut ihan kuiva. Siellä on se grillikin siellä sisäpuolella, niin pystyy vaan kuuntelemaan sadetta ja istuu. Mut we grilling. Noniin, kattokaas nyt, kun herkku kääntyy. Oho, tuna on paskat pihdit. Okei. Käy se vittu näinkin. Tuot sieltä saa grillitassua, niinku ihan justiinsa. Tästä saadaan hyvät karsinogeenit. Voi jumalauta nyt ihan oikeesti, saatana.
heitellä siellä yhtään voltteja vittu. No niin, täällä meillä loistaa pötkylä. Kaikki kyllä vittu tietää, miltä maistuu grillitassu. Nää taisi olla jotain grillitassuja pekonilla, mut siis tämähän on vaan jauhelihaa. Ja se pekoni ei maistu näissä yhtään. Että se on ihan sama, otatko näitä pekonilla vai ilman, niin se ei ole mitään eroa. Mut jos sä otat tämmösen grillitassun juustolla, niin sit siellä sisällä on juustoa. Jos noit pitää aina miettiä, mikä on se virallinen määritys jollekin asialle. Niinku, ootteko miettinyt sitä, että vaikka mantelit ja maapähkinät on pähkinäpussissa, niin maapähkinät ei ole pähkinöitä, vaan herneitä. Niin, maapähkinät on herneitä, se on hernekasvi, koska se kasvaa maasta, tai niinku maassa. Ja sit taas manteli, vaikka se on niinku pähkinäpussissa, mä tiedän, että se on myös puurossa, mutta se näyttää aika paljon pähkinältä, niin koska se kasvaa puusta eikä pensaasta, niin se ei ole pähkinä. Eikö, mä tiedä, kuinka vanha sä olit, kun sä opit, että maapähkinä ei ole pähkinä, vaan vittu herne. Nyt pojat kävi pikkunen uupsia. Vittu. Kattokaa tätä grillitassua. On vähän vastetta palaneempi grillitassu. Mä en tiedä, näkyykö se yhtään. Kattokaa sitä. Se on aivan musta. Tältä puolelta ei kyllä, ei se on niinku paha silleen. Mut. Et syövät. Mut oliko elämä kilpailu siitä, kuka elää pisimpään? Ei. Vaan siitä, kuka syö enemmän vittu makkaraa. Tietääks mä oon miettinyt sitä, että kun täällä on tää grillipaikka tosiaan. Tää on tämmönen julkinen grillipaikka. Kuten huomaa, että täällä lukee, että kaikki ovat tervetulleita. Sitten täällä saa grillata, kunhan siivoo roskat ja tolleen. Joo. Niin täällä on tietääks, tänne laitetaan noin käytetyt grillihiilet. Niin periaatteessa, jos saisit niinku ihan vitun varaton, niin kyllähän osa näistä palaisi vielä, kun katsotte. Ne on ihan mustia. Nää mun esimerkiksi alkaa loppuun poltettu ja nyt on ton versio. Ehkä en mä tiedä, mitä vittu fysiikan lait toimii, mutta sitten vitun köyhiä, niin pöllistä bensaa yläasteen pihasta jonkun mopon tankista, ja sitten niin ottaisitte täältä hiiliä ja tulisitte tähän grilloa. Ei tarvitsisi maksaa siitä lämmityksestä yhtään mitään. Toi todennäköisesti toimisi. Ja onhan täällä puitakin, kun tää toimii tosiaan puilla kanssa. Tää uuni, jos näin haluaa. Vittu! Yritän nyt saada sitä sieltä sitten, niin. Nyt mä tiedän, että mä yleensä sanon, että kyllä mä sen silti syön, mut nyt taidettiin mennä vähän liian pitkälle. Taidettiin astua rajan yli. Okei, mä otan sen myöhemmin pois sieltä, antaa sen vittu palaa ja mä heitän sen jollekin eläimille. Kyllä se joku ötökkä sieltä maasta syö. Tää nyt tää MasterChef. Eli, ai vittu, tää on kuumaa, kuka olisi uskonut. Ai saatana, että on kuumaa. No niin, rakkaat lapsukaiset, täällä on oikeetakin juotavaa, ei ole pelkästään vittu laageria. Mut sitä ei kuulu juua. Se on täällä, jos tulee jano sitten. Se ei ole juomista varten, se on janoa varten. Vaikka tekis pihvin ihan paskasti, vaikka se olisi meitsi, joka sen tekee, niin kyllä se on silti ihan hyvää. Kyllä tää taitaa ihan kypsääkin olla. Mun analyysi on, tää maistuu vittu porsaan sisäfilepiiviltä ihan täsmälleen. Mä oon jo kusetettu, ei oo skämmätty, ei oo nautaa, ei oo kanaa. Ei tullut nyt kusetettu fiilis tästä. Se on ihan vitun ihme, miten Suomessa joka vuosi käy niin, että ensin tulee kesä, sit tulee ihan vitullinen talvi. Niin kuin yhtäkkiä, tiedättekö te, olette kattonut edellisenä päivänä, että no pihalla on joku +10, sit se kesä tulee, sit seuraavana aamuna vittu avaatte parvekkeen ovea ja kaikkialla on metri lunta. Sit yhtäkkiä täällä on +20, et eihän siitä ole montaa päivää, kun oli vielä ihan pakkasta. Ei siitä ole montaa viikkoa, kun oli vielä lunta. Niin kuin joka vuosi tulee se uutinen, että takatalvi yllätti autoilijan, niin kyllä mä sitä vieläkin ihmettelen aina sitä takatalvea ja naureskelen sille, mutta kyllä mä nyt niin kuin tässä 23 vuoden aikana Suomessa on oppinut, että takatalvi tulee joka vuosi. Se on vaan semmoinen juttu. Ei voi vittu mitään. Kyllä se joku kettu tuolta syö. Täällä on ihan vitusti kettuja. Sinne niin. Joo, tosiaan, eiköhän tää video ala oleen tässä. Mäkin niin kovasti tykkäs, kun meikäläinen grillailee. Ja jos haluatte lisää grillailuvideoita, niin tykätkää, jos tykötytyttää, ja tilatkaa, jos tilatututtaa. Että oli ehkä vähän köyhät grillaukset tällä kertaa, mut kun mulla vittu oli grillitassuja ja toi pihvi mun jääkaapissa, ja ne niinku menee vanhaks parin päivän päästä, niin se päätös on käytännössä, että grillaat tänään, tai sit ne saattaa olla huomenna homeessa, tai ne saattaa olla ylihuomenna homeessa, tiiättekö? Ei voi ikin tietää. Mut joo, eiköhän meikäläinen jää tähän grillailemaan, ja muistakaa tilata tarroja osoitteesta jusunbalsit.com, ja deskissä on hullu alennuskuponki.